Voiko Japanin nähdä ja kokea oikeasti alle 2 viikossa? Me päätettiin kokeilla. Edessä oli yli 1000 kilometriä, 5 kaupunkia, luotijunia, temppeleitä, neonvaloja ja yksi maailman tunnetuimmista vuorista. Mutta onnistuiko tarkkaan hiottu suunnitelma ja mitä jäi käteen? Pitäkää hatuistanne kiinni, koska nyt mennään. Lähdettiin Helsingistä kohti Osakaa Finnairin koneella. Lento kesti 13 tuntia. Paperilla suunnitelma oli yksinkertainen, käytännössä vähän kunnianhimoinen. 5 täysin erilaista kohdetta alle 2 viikossa. Osaka, Kioto, Hiroshima, Fuji ja Tokio. Kun saavuttiin Osakaan, veimme tavarat hotellille ja lähdimme haistelemaan Osakan tunnelmaa. Saimme myös ensikosketuksen Japanin metroihin. Vaikka kuinka olimme etukäteen katsoneet, kuinka ne siellä toimii, olimme aika sormisuussa ensimmäisellä asemalla infotaulujen ja vieraan kielen johdosta. Osakan linnan lähettyvillä tunnelma oli seesteinen, turisti oli yllättävän vähän. Hieno valaistus korosti linnan kokoa pimeää taivasta vasten. Ensimmäinen ilta meni pitkälti jetlagista selviytyessä, sumopainin pyöriessä viihdykkeenä taustalla. Heti seuraavana aamuna lähdimme kohti Dotonboria ja Shinsai Basishujin ostoskatua. Täällä riitti vilskettä, ympärillä ihmismassoja, valotauluja ja loputonta kaupunkielämää. Ostoskatu oli täynnä pieniä putiikkeja, ravintoloita, pelihalleja ja toinen toistaan erikoisempia kauppoja. Ostoskatu oli todella pitkä. Kävelimme sitä puolet, kunnes huomasimme, että Dotonbori on toisessa suunnassa. Ei muuta kuin takaisinpäin. Jos googlaa Osakan, niin nämä näkymät ovat todennäköisesti ensimmäisten kuvien joukossa. Dotonborilta lähdimme Shitenno-ji-temppelille. Alue oli vaikuttava, kivipaaseineen ja lippuineen. Temppeli on perustettu yli 1400 vuotta sitten, ja sitä pidetään Japanin ensimmäisenä virallisena buddhalaistempelinä. Alue on kuitenkin tuhoutunut historian aikana useita kertoja, mutta se on rakennettu uudelleen vanhaa temppeliasettelua kunnioittaen. Näimme myös muutaman kilpikonnan nauttimassa elämästä. Tässä itse temppeli. Tässä puolesta on Tsuten Kaku, tunnettu maamerkki ja näköala tasanne. Seuraavaksi suunnattiin 173 metriä korkeaan Umeda Sky Buildingiin, pällistelemään Osakan maisemia yläilmoista käsin. Maisemat täällä olivat henkeä salpaavat, auringon laskiessa vuortentaa ja ukkosen jyrähdellessä taustalla. Maisema tuntuu kuin elokuvalta, jossa jokin paha ja hyvä kohtaavat ennen taistelua. Sitten takaisin hektiselle Dotonborille, joka näytti niitä Japanin neonvaloja, joita oli katsellut kotona paljon reissua suunnitellessa. Oli kyllä siisti paikka, ainakin läpikävelyllä. Osaka oli hyvä ensikosketus Japaniin. Kävellen hallittavissa oleva paikka, vaikka askeleita taisi tullakin ensimmäisinä päivinä 20-30 000. Seuraavaksi halusimme nähdä hieman toisenlaisen puolen maasta, joten suunnattiin Kiotoon, jonne meni paikallisjunalla vajaa tunti pyyhältää.
Ensimmäinen Kioton kohteemme oli Yasakan pyhäkköalue. Päätettiin muuten suuri osa kohteista paikan päällä. Emme halunneet suunnitella päiviä etukäteen liian tarkkaan. Alueella oli klassinen japanilainen puisto. Oli hauska nähdä muun muassa japanilainen harmaa haikara livenä. Puistossa pyörittiin aikamme, jonka jälkeen löysimme tällaisen kadun, jossa oli perinteisiä kiotolaisia rakennuksia. Syötiin suihimme matcha, pirtelet ja jäätelöt, joista saamme voimaa seuraavaan kohteeseen. Täytyy myöntää, että kaikki temppelien nimet kuulosti omaan korvaan aivan samalta, eikä niitä edes yrittänyt painaa mieleen. Vasta tätä videota editoidessa selvisi, kuinka merkittävissä paikoissa oikeastaan kävimmekään. Reissun päällä riitti, että sai vain pysähtyä ihailemaan maisemia. Tämä on kuitenkin nimeltään Kiwamizu-dera-temppeli. Illat oli mukavaa aikaa kierrellä kohteessa, kun turisteja oli hieman vähemmän ja auringonlaskut korostivat maisemien kauneutta. Kattokaa nyt näitäkin. Temppelin lähettyvillä oli yksi Japanin tunnetuimmista nähtävyyksistä, Fushimi Inari. Se on shintolainen pyhäkkö, joka tunnetaan tuhansista värikkäistä torii-porteista. Porttikujat olivat vaikuttavia, jopa hieman pelottavia pimeällä, eikä vähiten siitä syystä, että alueella voi pahimmassa tapauksessa törmätä villisikaan. Muutama varoituskyltti siellä näkyikin. Näihin kuviin päättyykin tämä kävelyn täyteinen päivä. Seuraavana päivänä suuntasimme Aoi Matsuri-nimiselle festivaalille, jossa kulkee vuosittain perinteisiin japanilaisiin asuihin pukeutunut kulkue. Tuon kärryn renkaat oli kyllä unohtunut öljytä. Yleisö oli hauska seurata, mukaan lukien itseäni, kaikki kuvaamassa kulkuetta kännykät ojossa. Illasta vuorossa oli yksi reissun odotetuimpia kohteita, Teamlab Biovortex Kyoto, nykytaiteen museo. Tätä trippaavaa paikkaa on vaikea sanoin kuvailla, joten antaa videon puhua puolestaan. Pallomeri, jee! Ja siitä suora leikkaus Naraan, jonne teimme seuraavana päivänä päiväretken. Kaura in the garden. Täällä puistossa liikkuu vapaasti yli 1000 kesyä peuraa. Peurat oli todella tottuneita ihmisiin, ja niitä pystyi bongata mitä oudoimmista paikoista. Peuria sai syöttää kioskista ostettavilla kekseillä, ja peurat tiesivät tämän välillä liiankin hyvin, tullen kaolla pitkänä taskuille nuuhkimaan.
Loppuillasta kävimme vielä bambumetsässä Kioton laitamilla. Pitkät tikut kohti taivasta loi ympärille hyvin japanilaisen tunnelman. Jos Osaka oli energinen, Kioto oli siitä aika lailla vastakohta. Temppeleitä, bambumetsiä ja rauhallisia kujia. Täällä huomasi nopeasti, miksi Kioto on monelle Japanin kaunein kaupunki. Kioto jäi taakse ja lähdimme vauhdikkaalla tavalla kohti Hiroshimaa 9 yöksi. Pelkästään luotijunan kokeminen oli yksi matkan kohokohdista. Aikataulut pitivät lähes sekunnilleen ja maisemat vaihtuivat nopeammin kuin ehti edes käsittää. Hiroshimassa ei tullut paljoa kuvattua, mutta tunnelma siellä oli rauhallisempi kuin Osakassa ja Kiotossa. Tämän rakennuksen päällä räjähti ydinpommi toisen maailmansodan aikaan. Se on kaupungin ainoa rakennus, joka selvisi siitä, koska pommi räjähti suoraan sen yläpuolella. Kaupungissa oli kontrastia, paljon muistomerkkejä sodan uhreille, mutta samaan aikaan modernia suurkaupungin tunnelmaa. Hiroshiman historian jälkeen matka jatkui kohti täysin erilaista ympäristöä. Muutaman junan ja bussin jälkeen maisemat alkoivat muuttua, ja edessä odotti yksi koko reissun odotetuimmista kohteista. Fujivuori. Aamulla otimme pyörät alle ja lähdimme kiertämään Kawaguchiko-järveä. Ensi alkuun aloimme kipuamaan ylös näköalapaikkaan, josta saisi otettua ikonisen kuvan Fujivuoresta. Hellet oli lähemmäs 30 astetta ja rappusia riitti. Vilkku päälle ja kohti huippua. Jono oli kuitenkin jo ehtinyt kertyä kuvauspaikoille. Loppu kuitenkin palkitsi. Fuji on näkyvissä vain 1/3 vuodesta, joten meillä kävi tosi hyvä tuuri, kun näimme aivan huipunkin. Siitä saa aika hyviä kuvia. Mikähän siitä nyt on kuvia? Joo, kuvia tuli räpsittyä kyllä koko rahalla. Teimme vielä iltakävelyn läheiseen puistoon. Täällä mieli rauhoittui sopivasti vilkkaiden suurkaupunkien jälkeen. Fujivuoren maisemissa olisi voinut viettää pidempäänkin, mutta ei se auttanut jäädä laakereille lepäämään, nimittäin oli aika suunnata takaisin suurkaupungin sykkeeseen. Tokioon. Tokiossa yllätti heti massiiviset pilvenpiirtäjät, joita jatkui silmän kantamattomiin. Olimme myös tällä kertaa panostaneet majoitukseen, josta oli upeat näkymät kaupungille. Malttaako tästä huoneesta edes poistua? No kyllä me maltettiin. Ensin suuntasimme matkamuistoja ostamaan, ja mukaan tarttuikin muun muassa nuudelikulhoja ja syömäpuikkoja. Seuraavaksi saavuimme Akihabaraan, joka tunnetaan erityisesti elektroniikasta, anime- ja manga-kulttuurista sekä pelihalleista retropeleineen.
Paikka oli värikäs ja päätettiin itsekin käydä pelailemassa muutamia kolikkopelejä. Rallia ja jotain dinosauruspyssypeliä. Mies lapsen unelma, häh? Seuraavana päivänä kävimme katsomassa Meiji-temppeliä ja sen valtavaa metsäaluetta keskellä Tokion suurkaupunkia. Taas hyvää vastakohtaa muuten niin hektiselle kaupunkikierrokselle. Keskustassa pyöri myös hauskoja Mario Kart-autoja, joita näkyi useaan otteeseen. Yksi etukäteen hypätetty kohokohta oli Shibuyan alue ja erityisesti Shibuya Sky, jonka katolla kulkee liukuportaat. Sieltä pitäisi saada hyviä kuvia. Kovan tuulen ja sateen takia katto oli kuitenkin harmiksemme suljettu, joten jouduimme tyytymään sisätiloihin. Takaiskusta huolimatta huipulla oli huumaava ja elegantti tunnelma. Tässä on maailman vilkkain risteys. Vilkkaimpina aikoina risteyksen ylittää jopa tuhansia ihmisiä samoilla vihreillä valoilla. Tuli käytyä myös itse kokemassa tuon risteyksen ylitys. Sitten olikin vuorossa reissun viimeinen päivä. Sää alkoi näyttää siltä, että meidän oli parempi lähteä pikkuhiljaa takaisin kotiin. Kävimme vielä Sensoji-temppelillä, joka on Tokion vanhin temppeli. Turisteja oli sateesta huolimatta vähän turhan paljon ja sateenvarjot tukkivat kapeita katuja. Reissuväsymys näkyi myös usvaisessa Tokyo Sky Treessä. Voiko Japanin nähdä alle 2 viikossa? Ei varmasti kokonaan, eikä kuulukaan. Mutta pääsimme näkemään neonvalojen loiston, ikivanhat temppelit, luotijunien vauhdin, Hiroshiman historian, Fujivuoren jylhät maisemat ja Tokion loputtomat pilvenpiirteet. Japani ei tuntunut matkan jälkeen valmiiksi nähdyltä, vaan paikalta, jonne haluaa palata vielä uudestaan.